Terve ja tervetuloa Hiekkaharjuun. Tänään meillä on vuorossa tämmönen 6 huonetta keittiö, omakotitalo, puurakenteinen, hienolla paikalla Hiekkaharjussa. Mennäänkö katsomaan? Tämä Hiekkaharju on siitä kiva paikka, että tässä on kaikki lähellä. Tuossa on asema, 850 metriä, Tikkurilan kattavat palvelut, kilometri, 2 kilometriä, Kehä kolmonen lähellä, Jumboon 4 kilometriä, lentokentälle 5 kilometriä. Tässä on ympäristössä 350 metriä on koulu, lähin koulu, seuraavat on 600-700 metriä, päiväkoteja paljon ympärillä. Ja rakennusteknisesti tämä on loistopaikka. Tässä on nimittäin hiekkaa 20 metriä alla. Kiinnostuitko? Jos tämä perheasunto sinua kiinnostaa, ole yhteydessä Timo Nevalainen ja Top House LKV.